Kaikille. Ja vaikka eilen sanoin, että tulisi maiden tapaista vlogailua niin kuin pääasiassa, niin ajattelin nyt sitten kumminkin tehdä videon aiheesta matkustelu. Ja me harrastetaan sitä perheen kanssa yllättävän paljon. Ja minä haluaisin kertoa meidän matkasta Filippiineille. Ja oltiin Filippiineillä 10 päivää meidän tuttava perheen kanssa ja oltiin ekaksi semmoisella saarella kuin Cebu. Ja sen jälkeen oltiin muistaakseni loput 7 päivää oltiin Manilassa. En tarkalleen muista tätä päiväjutskaa kauan oltiin ja missä oltiin, mutta sen kyllä hyvin muistan, että oltiin Cebulla ja Manilassa. Ja Cebulla me nähtiin vaan, miten hienoa on paikallinen kulttuuri siellä. Se oli hieno kalastajakaupunki ja tosi tärkeä Filippiineille se Cebun saari. Ja sitten me mentiin Filippiineille tänne, no Filippiineillä oltiin koko ajan, mutta mentiin Filippiinien pääkaupunkiin eli Manilaan ja oltiin ne 7 päivää tosi hienossa hotellissa. Se oli ihan sika iso, monta kerrosta, hienot ravintolat oli ja kaikkea. Ja se oli tosi siistiä olla siellä hotellissa ja siellä Manilassa me vaan shoppailtiin ja syötiin paikallista ruokaa ja katseltiin maisemia. Siellä oli tosi paljon sellaisia siistejä paikkoja, missä oltiin äitin ja iskän kanssa käyty, kun ne olivat mua tulleet hakemaan, niin ne kävi siellä mun kanssa. Mutta en siis itse siitä toki mitään muista, mutta hyvin he näyttivät sen muistavan. Ja me käytiin aika monella muistomerkillä ja ne oli tosi siistejä kanssa. Sitten syötiin aika paljon paikallista ruokaa ja siihen sekaan syötiin aika paljon kaikkea pizzaa ja hampparia ja aina janojuomana kokis. Ja se oli kyllä elämäni yksi hienoimmista reissuista, koska pääsin synnyinmaahani vierailemaan. Ja siitä vielä paremman sitten varmaan teki sen, kun mulla oli kaveri siellä mukana ja mulla ei ikinä ole ollut kaveria mukana siellä tai koskaan missään reissulla. Niin tällä kertaa sitten oli ja se mun kaveri on niin kuin vuotta vanhempi kuin mä. Niin se oli tosi mahtavaa, meillä oli hyvät jutut, meillä synkkäs heti, me oltiin samassa hotellihuoneessa siellä Manilassa. Ja tuli pari kommellusta matkaan, mutta ei anneta sen häiritä. Ja yksi harmillinen juttu tässä oli se, että en päässyt uudeksi vuodeksi kotiin, mutta Filippiineillä vietin uutta vuotta ja vietin sitten loppujen lopuksi 3 uutta vuotta. Elikkäs oltiin Filippiineillä uutta vuotta, Hongkongissa ja en mä muista sitä 3. maata, mikä sen nimi nyt olikaan. Ja näin, mutta jos kysyttäisi, että lähtisinkö uudestaan, lähtisin koska tahansa uudestaan. Se oli niin hieno reissu, että tuun muistamaan sen aina ja tuun kertomaan siitä jopa varmaan omille lapsillenikin. Ja varmaan otan heidät messiin sitten, kun lähden itse varmaan joskus uudestaan käymään niin kuin plääneissa on. Ja näin. Ja sitten justiinsa meillä ei, tai mulla itsellään ei nyt hirveästi niistä kuvia ole. Ja jos olisi, niin näyttäisin teille mielelläni. Mutta se on aika harmillista. Minulla nyt on puhelin vaihtunut varmaan 2 kertaa tässä välissä, kun oltiin siellä Manilassa ja Filippiineillä ylipäätään. Ja yksi juttu vielä siitä Filippiineiltä oli aika hauska kommellus, että siellä satuin ihan huvikseen ottamaan kuvan vartijan kanssa, niin kuin joka vartioi niitä jotain muistomerkkejä. Ja Suomessahan vartijan asu on semmoinen kunnon muskelipuku, joka on täynnä siinä on semmoinen jäätävä vyö, jossa on hirveästi kaikkea. Niin hänellä sitten oli suorat niin kuin turkoosit housut, jossa oli mustia raitoja tai sellaisia niin kuin ompeleita, sellaisia viivoja tehty ompelemalla. Ja hänellä oli sitten teräväkärkiset mustat nahkakengät, niin kuin puvussa yleensä onkin. Ja sitten hänellä oli semmoinen hieno, just semmoinen turkoosi ja mustaraitainen takki. Ja sitten semmoinen hieno Stetsoni päässä ja pumppis kädessä.
kun jokaisella vartijalla siellä oli siis ase kädessä, niin se oli aika kuumottavaa. Mutta pituusero oli kyllä hyvin huomattavaa se, että minä siis olen 15 ja vartija sanoi ollensa 28. Se oli aika siistiä, kun me olin sitä vartijaa ylipäätä pidempi. Ja no se nyt varmaan johtuu siitä, että Suomessa syödään puuroa ja siellä syödään riisiä. Mutta enköhän mie on nyt taas vaihteeksi kertonut ihan riittävästi. Eli jos tykkäsit, voit jättää peukun ylöspäin ja jos oikein paljon tykkäsit, voit jättää tilauksen. Ja se olisi sitten seuraavan videon.